Hehehe, taas kaikille sille YouTuben toisella puolella. Meikäläinen on Pokemon Player 002 ja nyt me pelaamme Frameissa. Tänään me pelaamme Frameissa, jee! Pelaamme Frameissa Motherfucking Wars. Eli Motherfucking Sky Warsia. Ja tuosta noin niin. Joo, lauantaina on pieni miitti, tai siis pieni miitti tuolla Saunakallion koulun ala-asteen kentällä on semmonen pieni minimiitti. Niin tervetuloa sinne sit käymään. Odottakaa pikku. No niin, hellurei taas kaikille. Tässä käy semmonen laki, että tämä videosta alkoi. Ja. Niin, mulla on muuta ja tossa on mikä toi on. Iron pikaksi. Iron pikki plus Iron pikki on ehjä Iron pikki. Kettik teuppraset. Neuhtatimantti. No niin, ja sit tosta löytyy toi timantti. Tuolta löytyy noi ironit. Mä en ala suottamaan näitä. Ei mitä katsoisin tuota, totta mä tein tosta nopea uunin. Furnasen noin. Iron oret ja puut. Odottakaa pikku hetki. Heti kun tuo ironit tulemme takaisin. Odottakaa. Jep, bändikän viakuma. Hyvä. No, 10 euroa, niin mitä tekis? Shiplet 8, ei. THV. Strike on tehty. No niin, odottakaa pikku hetki. Mitä vittu? Mini Creeper. Moi. Mini se Mini Creeper kuoli. Se oli ollut yksi mun kaveri. Se on enää minusta ymmärrä. Mistä toi yksi on? Se voi olla keskellä se hyppää. Lähdetään kattoo. Fuck. No, vetää vielä yksi matsi. Odottakaa pieni hellurei taas kaikille sillä YouTube-tasolla puolella. Meikäläinen on se taas sama ja nyt me jatketaan siitä mihin me jäätiin eli noin. Noin. Avaa speed up. Mitä sä luulet tekemässä, Hyppä?
Mitä sä luulet tekevästä? Tuo pulppato. Juu! Okei, eli mitäs nyt on matsi? No ei mennyt matsit kovinkaan hyvin.